Aika riittää. Tässä lopuksi vielä yhden laulun laulan. Ja tämä laulu on tehnyt Ruth Jaarla, joka oli Kuopion Eeliumin seurakunnan, helluntaiseurakunnan ensimmäinen kuoronjohtaja. Ja tämä Ruth Jaarla, hän syntyi 1903 ja siirtyi taivaankotiin 1975. Ja tämä Ruth Jaarla oli palava sisar. Hyvin kaunis henkilö oli kuulemma tämä. Minulla ei ole niin selvää mielikuvaa hänestä, mutta hyvin kaunis oli ja sellainen palava, sieluinen ihminen. Ja hän rukoili työpaikallaan. Hän oli valtion rautateillä töissä ja hän rukoili erään henkilön puolesta, että pelastuisi. Pyysi häntä aina kokoukseen ja teki kaikkensa, että tuo henkilö olisi tullut Jeesuksen Kristuksen pelastajana ja vapahtajana. Ja hän rukoili paljon myöskin tämän henkilön puolesta. Ja kerran kun hän oli rukouksessa tämän puolesta, niin siellä rukouksessa ollessaan hänelle sitten syntyi tämä laulu ja myöskin sävel, miksi viihdyt sä poluin maailmaan. Miksi viihdyt sä poluin maailmaan, vaikka kuulassa äänen Jeesuksen? Miksi kartat sä hellää katsettuaan, joka kadonnutta laskaa seuraajaan? Toinen korintolaiskirje 5 ja 15.
seuraavat sanat. Ja hän on kuollut kaikkien edestä, että ne, jotka elävät, eivät enää eläisi itselleen, vaan hänelle, joka heidän edestään on kuollut ja ylös noussut. Koska nyt olemme täällä musiikkijuhlassa ja tilaisuudessa, niin tahdon tässä kertoa erästä englantilaisesta, taikka Englannissa vaikuttaneesta henkilöstä, jonka hauta löytyy Englannissa. Ja monet ovat vuosikymmenien aikana käyneet tätä hautaa katsomassa, ja hauta kivessä lukee Jenny Lind. Syntynyt 1820. Ja siinä hauta kivessä lukee jo 1925. Minä tiedän lunastajani elävän. Tämä Jenny Lind tuli Ruotsista Englantiin 17-vuotiaana ja hänestä tuli kuuluisa opera-laulaja siellä. Ja ympäri Eurooppaa, Lontoosta, Wienistä, Berliinistä ja joka puolelta rikkaat ja kuuluisat ja kuninkaallisetkin tulivat kuuntelemaan tätä kuuluisaa Jenny Lindia, tätä kultakurkkua. Ja jopa Englannin kuningatar Victoria usein heitti tälle kultakurkulle kukkia konsertin lopussa, joten te voitte kuvitella, että siinä on niin kuin tämän maailman kunnia ja maine ja huomion osoitus ihan niin kuin huipussaan. Jenny Lind sai rikkautta ja mainetta ja kaikkea, mitä tämä maailma voisi hänelle antaa. Ajatelkaa, että Verdi sävelsi tälle kultakurkulle yhden oopperan, jonka nimi on Imasnadieri, miten se sitten lausutaankaan. Ja kun Jenny Lind meni Amerikkaan, siellä oli 30 000 ihmistä vastaanottamassa häntä, kun hän oli niin kuuluisa. Mutta kaiken keskellä hän ei ollut täysin onnellinen ja hän rupesi miettimään elämää. Rupesi miettimään elämän tarkoitusta. Rupesi miettimään hengellisiä asioita. Ja sitten hän kirjoitti ystävälleen tällä tavalla. Kuinka toivoisinkaan, että ne, jotka tulevat konsertteihin, voisivat antaa kunnian lahjan antajalle, eikä niinkään lahjan käyttäjälle. Siis tällaiset asiat rupesi niin kuin häntä vaivaamaan. Ja tämän kaiken seurauksena, kun Jumala teki työtä hänen sydämessään ja Pyhä Henki teki työtä, niin yhtenä päivänä hän polvistui syntisenä ihmisenä Jeesuksen Kristuksen ristin juurelle ja pyysi Jeesusta tulemaan sydämensä. Ja Jeesus pesi hänen sydämensä puhtaaksi ja hän sai kokea ristin ihmeen ja uudesti syntyminen, hänestä tuli Jumalan lapsi. Ja hän jätti opera-maailman. Jenny Lindin karjääri oli kaiken kaikkiaan tämän maailman lavoilla vain 2 vuotta. Hän kerkesi olla Englannin operassa ja kaiken kaikkiaan hän oli konserttilavoilla vain 5 vuotta. Hän lauloi tämän jälkeen, kun hän tuli uskoon, niin hän lauloi ainoastaan hengellisiä oratorioita ja joissakin hyvän tekeväisyystilaisuuksissa. Yhtenä päivänä, kun Jenny Lind oli meren rannalla Raamattuunsa kanssa ja oli lukemassa Raamattua siellä, yksi hänen entisistä ihailijoistaan tuli ja käsitti, että siinä on Jenny Lind, ja sitten lähestyi ja kysyi, että miksi sinä jätit kaiken, kun suosiosi oli korkeimmillaan. Niin Jenny Lind sitten sanoi tälle henkilölle tällä tavalla, että pani kätensä Raamatun päälle ja sanoi näin, että koska tunsin, että yhä vain vähemmän ajattelin tätä kirjaa silloin, kun olin tämän maailman lavoilla, että mitään muuta mahdollisuutta ei ollut. Ja Jenny Lindistä tuli Jeesuksen opetuslapsi ja Jumalan ase. Hän ymmärsi, että kukaan ei voi palvella 2 herraa.
hänen todistuksensa kautta monet pelastuivat siihen aikaan maailmassa. Ja vain Jumala lahjan antaja sai täyden kunnian hänen laulunsa ja elämänsä kautta siitä eteenpäin. Ja Jenny Lind koki kaiken sen, mitä Jeesuksen Kristuksen ristiin sisältyi. Hän koki Jumalan rakkauden. Hän koki myöskin pelastuksen. Hän koki ekleesian merkityksen. Hän koki erottautumisen, pyhittäytymisen ja mitä merkitsee täydellisesti antautua Jumalalle. Ja siinä se vasta se todellinen maku ja se hedelmän kantaminen on, kun palvelee Herraa koko sydämessä, koko sydämestänsä. Ja nyt Jenny Lind on siellä taivaan kuorossa laulamassa. Ja yhtenä päivänä minäkin toivon, että minäkin saa sitten olla siellä mukana toisten pyhien kanssa ylistämässä Jeesusta. Ja Jenny Lindin elämä kirkasti Jumalaa. Nyt me käymme rukoilemaan ja kiittämään tästä tämän päivän tilaisuudesta. Ja jos sinä, rakas ystävä, haluat tänä aamuna antautua Jumalalle, niin me haluamme rukoilla sinun puolestasi. Ja jos täällä on joku, joka haluaa antautua entistä enemmän Jumalalle, sinuakin haluamme muistaa. Ja jos Herra on koskettanut sinua, niin jos on muitakin asioita, niin täällä vielä kokouksen tämän tilaisuuden lopussa voi tulla esille. Me rukoilemme sinun puolestasi. Jos täällä on henkilöt, jotka kaipaavat esirukousta puolesta, voit nostaa kätesi, niin me haluamme muistaa sinua. Onko täällä ketään? Siellä on useita henkilöitä, me haluamme muistaa. Ja nyt me kiitämme Herraa. Rakas taivaallinen Isä, me rukoilemme Jeesuksen nimessä. Kiitos siitä, että tänä päivänä olemme saaneet olla täällä tässä musiikkitilaisuudessa. Minä kiitän sinua, Jeesus, näistä kaikesta siitä, mitä tässä kokouksen alussa oli, sinun hyvästä sanastasi, myöskin yksin laulusta koskettavasta. Ja kiitos myöskin koskettavasta viulumusiikista, hatikvasta, joka aina jotenkin säväyttää meidän sydäntämme, sillä me rakastamme sinua ja sinun omaisuuskansasi. Rukoilemme Jerusalemin rauhan puolesta. Kiitos tästä ihanasta musiikista ja soitosta, joka on koskettanut meitä. Kiitos myös näistä hengellisistä monista vanhoista laulusta, joita minäkin sain laulaa täällä. He ovat kuolemattomia lauluja. Ja yksikin laulu on niin kuin sellainen saarna ja sellainen sanoma meidän sydämillemme. Ja kuinka monta kertaa itsekin olen kokenut lohdutusta ja rohkaisua näiden laulujen kautta. Herra, auta, että nämä laulut voisivat jäädä sydämiin soimaan ja että ne siellä voisivat tuoda lohdutusta ja siunausta ja voisivat johdattaa myöskin pelastukseen. Rakas taivaan Isä, muistan näitä monia ystäviä, jotka nostivat kätensä erinäisten tarpeittensa kanssa. Jos siellä on halua antautua sinulle kokonaisen, niin Herra, siunaa niin, että oikein sellainen uusi vaihe alkaa elämässä. Ja me voisimme kokonaisemmin ja yhdellä sydämellä palvella sinua. Herra Jeesus, sinä näet, etteikö tämä nykyaika on sellaista, että milloin ollaan tuolla ja milloin ollaan täällä. Ja tuntuu, että on aika lailla sellaista sekavaakin, mutta että Herra, sinä voisit havaita, että meidän sydämemme on suora ja selvä ja me palvelemme yksin sinua ja me haluamme rakastaa myöskin lähimmäisiämme sillä rakkaudella, jolla sinä olet meitä rakastanut. Kiitos Jeesus, että me saamme olla sinun omiasi. Herra, siunaa jokaista tänä päivänä täynnä. Herra, me annamme kunnian sinulle ja kiitämme sinun ristisi täytetystä työstä. Aamen.